Tämä on meidän kehittelemämme RCX 2.0 robotti. Se toimii heittämällä tuon valkoisen jutun tuolla tähän koriin. Ja se rupeaa soittaa musiikkia. Se on sivukuva meidän robotista. Me näytämme kohta teille esimerkin, miten se toimii. Ja sitten se hälyttää omistajan paikalle, kun se heittää tuon valkoisen jutun tuohon koriin. Esimerkki alkaa 2 sekunnin kuluttua. Nyt on pimeää. Katsotaan, tuleeko rosvoja tänne. No niin, nyt on pimeää. Katsotaan, tuleeko jotain rosvoja vastaan.